ei pullistu. Lääkärikirjan mukaan selitys voi kyllä olla siinä, että mulla on niinku rinnat väärinpäin, että ne kasvaa niinku sisäänpäin. Aivan. Täällä alkaa jo pienet pahkurat tuntuakin muuten. Ne on kyllä lapaluut. Jaha. Miten sä oikein kirjoittelet? Katopas. Tämän ikäinen nainen alkaa olla semmoisissa riittisissä pisteissä, että sitä niin kuin alkaa pikkuhiljaa rupsahtelemaan. Alkaa ruumiin jäsenet pettää sieltä täältä. Aha. Joo. Ja eniten minä pelkään sitä, että vanhetessa menee niin kuin tämä makuaisti. Minä tässä nyt maistelen eri ruokia huolellisesti ja kirjoittelen kynällä ylös, miltä ne niin kuin maistuvat. Ja sitten, katsopa, kun makuaisti on rupsahtanut olemattomiin, niin sitten minä vaan vanhempana syön. Ja katselen tästä paperilta, että miltä ne niinku maistuu. Silleen pysyy niinku fiilinki päällä, eikä tule tunkettua suuhun ihan mitä sattuu. Aivan. Juusto. Emaksinen. Makkara. Katinaa. Ja suomimakkara.